Aaro Löyttymäki, sulla takana ihan kelpo viime kausi pelejä ASM-liigassa ja Mestiksessä. Millä mieli lähdit viime kauden jälkeen kesälomalle ja mitä sun kesään kuului? No hyvin mieleen, että oli mun mielestä pitkästä aikaa saa olla terveenä suurimman osa ja sitten, ihan hyvä kausi, tuli onnistumisia niin A-ssa kuin sitten Mestiksessä. Kesä meni treenatessa tietysti, vähän lomaakin siinä piti viettää. Niin, tosissaan tuleva kausi edessä. Millaisia tavoitteita olet asettanut itsellesi tulevalle kaudelle? No kyllä mun ykköstavoite, että pystyy paikan vakiinnuttaa ja sitten olisi kiva pelata kärkiketjussakin ja tehdä sitten paljon tulostakin. Millainen joukkue tutolla tulevalle kaudelle mielestäsi on? Tosi hyvä joukkue. Ehkä vähän nuorempi mitä aikaisemmin on ollut, mutta tosi nälkäinen ja varmasti tulee maaleja paljon. Mitä mieltä uudesta valmennuksesta? No en ole hirveästi päässyt vielä juttelemaan, mutta hyvä oloinen kaveri. Kerro kolme asiaa, minkä takia kannattajien kannattaa rahautua hallille jokaiseen matsiin. No ensin kaupunki viihdyttävintä lätkää ja tulee paljon maaleja ja varmasti taklauksia. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää.